kaikkea muutakin. Nyt tässä on se vaara kyllä, että tämä ottelun jatko on vaarassa, koska tämä on juuri sitä, mitä pitäisi jollain ihmeen ilmeellä saada tämä porukka kuriin, ettei tätä kyllä täällä yrittää kuuluttaja rauhoittaa tätä yleisöä, mutta jatkuvasti sieltä lingotaan tavaraa, lisää tavaraa jäälle. Alkaa muistuttaa sitä, että tämä homma on ohi ja tämä on kyllä uskomaton tarina koko kansainvälisen jääkiekon historiassa, että tällä tavalla. Mutta pelaajien turvallisuuden kannalta, kun jäällä on romua koko ajan, jota nämä nuoret juniorit ovat keränneet, niin pelaajien turvallisuuden kannalta tämä on ainoa oikea ratkaisu. Ei siellä voi eikä kannata pelata. Yleisö osaa käyttäytyä, jos ei osaa käyttäytyä, niin heidät pitää poistaa hallista. Katsotaanpa tätä. Valitettavasti käännöstä ei tähän hätään pystytä tarjoamaan, mutta ehkä saamme vaikka Janis Bruksin tuolta haastatteluun, jos hyvin käy, niin voimme tiedustella, että mitä hän kävi yleisölle sanomassa.